Nooli, liikkuge ilma väljapääsuni. Järgige meeskonna korraldusi. Lõpetuseks mõni sõna tuleohutusest. Kajutites on suitsetamine keelatud. Ärge kunagi visake sigareti paberikorvi. Kasutage ainult spetsiaalseid tuhatoose, mis asuvad suitsetamiseks ette nähtud kohtades ja välistelgidel. Kui keegi soovib saada rohkem informatsiooni laeva päästevarustuse kohta, siis on laeva meeskond meelegi nõus teid igakülgselt abistama. Täname tähelepanu eest ja soovime teile meeldivat reisi. Tervetuloa MS-Starille. Tämä on turvallisuustiedotus matkustajille. Hätätilanteessa kuulette laivan kaiuttimista ja kellotekoista yleisälytykseen, joka koostuu 7 lyhyestä äänimerkistä sekä niitä seuraavasta pitkästä äänimerkistä. Kuullessanne yleisälytyksen siirtykää välittömästi kokoontumisasemillenne. Kokoontumisasemat sijaitsevat kansilla 7 ja 9. Pukeututaan lämpimästi. Pelastusliivit sijaitsevat kokoontumisasemilla. Pelastusliivien pukeutumisohjeet löytyvät hyteistä ja ulkokannelta. Huomio! Hyteissäännön sisäpuolella evakuointisaavio, minne on merkitty kokoontumisasemanne ja mikä on nopein reitti sinne. Tulipalon sattuessa laivan palo-ovet sulkevat. Yrittäkää välttää tiloja, joissa on savua. Pysykää mahdollisimman matalalla, seuratkaa vihreää valonauhaa ja suuntanuoleja siirtyessänne kokoontumisasemille. Noudattakaa miehistön antamia ohjeita. Hyteessä tupakointi on kielletty. Tupakointi on sallittu ainoastaan sillä varatuissa tiloissa sekä ulkokaartilla. Savukkeiden heittäminen roskakoreihin on ehdottomasti kielletty. Käyttäkää ainoastaan tukkakuppeja, jotka sijaitsevat tupakointia